Tässä kuvassa näkyy maailman paras rockyhtye Metallica. Tämä kuva on otettu tuossa Saku-areenalla Tallinnassa. Ja se oli aivan hilkulla, että tällaista keikkaa ei olisi ollenkaan ollut, koska Metallica oli samaan aikaan siis Euroopan kiertueella ja Islannissa pamahti tulivuori. Ja syntyi tilanne, jossa siis lentokoneet ei lentänyt, niin kuin ehkä muistamme. Jotkut muistaa sen varsin henkilökohtaisestikin ollessaan silloin jossain toisella puolella maapalloa, että oli vähän hankala päästä kotiin. Metallica piti Oslossa bändikokouksen, että mitä tehdään, lopetetaanko kiertue tähän vai jatketaanko eteenpäin. Jäljellä oli vielä keikat Riikassa, Tallinnassa ja Moskovassa. Ja bändikokouksen lopputulos oli yksimielinen, kiertue jatkuu. Ihan siitä huolimatta, että ei pääsekään sillä omalla mukavalla privaattijetillä, vaan Metallican kiertueen manageri Laura Staman, joka on ihan hämmästyttävä, huikea 35-vuotias nainen, joka on maailman stressaavissa ammatissa, teki seuraavia ratkaisuja. Koska Metallican business, joka on siis liikevaihdoltaan noin miljardin koko luokkaa vuodessa, perustuu kolmeen asiaan. Faneihin, faneihin ja faneihin. Niin se tarkoittaa sitä, että niille keikoille mennään. Ja Laura Staman järjesti sitten tämmöisen operaation, jossa ensin siirryttiin Oslosta bussia kuorma-auto saattuessa Tukholmaan, ja Tukholmasta otettiin Tallinkin lautta Tallinnaan. Ja tähän sisältyi sitten vielä tämmöistä tiettyä ylimääräistä palvelua Metallica-faneille, kun yhtyeen keulahahmo James Hetfield ja basisti Robert Trujillo esiintyivät myös Tallinkin karaokebaarissa. Se oli kuulemma jättänyt lähtemättömän elämyksen yleisölle. Metallicalla on 25 miljoonaa fania Facebook-ryhmässään, ja se on aika paljon. Ne on rakentanut tätä bisnestään 30 vuotta. Se ei ole aina ollut fanien rakkauden kohde, se on ollut joskus myös fanien vihan kohde. Mutta se fanius on ollut siellä ytimessä. Ja tämä on yksi asia, mitä mä oon tässä nyt miettinyt, kun puhutaan palvelusta ja markkinoinnista, niin miten olisi mahdollista rakentaa sellainen yritys, että asiakkaista tulisikin faneja. Siis, että se yritys, sen tuotteet ja palvelut olisi niin tärkeitä ihmisille, että sitä voisi fanittaa. Sehän olisi ihan uskomatonta. No tavallaan luonnostaan me ajatellaan, että totta kai tämä on niin kuin rockmusiikissa ilmiselvää, koska siihen vähän niin kuin liittyy se fanikulttuuri, mutta on se muuallakin. Tämä tässä on esimerkki myös amerikkalaisesta palvelukonseptista. Halal Guysien tämmöinen snakari sijaitsee niinkään New Yorkin Manhattanilla. Halal Guysilla, mä tsekkasin tämän juuri, on Facebookissa yhtä paljon faneja kuin on Aalto-yliopistolla. Ja heidän tämä sloganinsa We are different on ihan maaginen. Ne nimittäin on erilaisia. Normaalistihan nämä on tämmöisiä niin kuin ikään kuin läpisyöttökiskoja, mutta tämä on semmoinen paikka, että esimerkiksi ilta myöhällä tässä saattaa olla 300 metrin jono. Ja se johtuu siitä, että nämä kundit, jotka pyörittää tätä snagaria, on tosi ystävällisiä ja kivoja ja hauskoja. Niiltä löytyy aina joku persoonallinen henkilökohtainen läppä, minkä ne kertoo asiakkaalle. Tämä on luultavasti Amerikan suosituimpia snagareita. Ja sen takia ne voi sanoakin itsestään, että we are different. Mä oon odottanut sitä hetkeä, että kun mä ajan ABC-huoltamolle, niin siinäkin lukisi, että we are different. Mun pointti on siis tämä, että palvelu perustuu itse asiassa niille moraalisille koodeille ja valinnoille, jotka meihin istutetaan jo paljon aikaisemmin ja joista me olemme itse vastuussa. Että miten niitä käsitellään ja miten niitä ohjaillaan. Paitsi henkilökohtaisella tasolla, myös kollektiivisesti, siis yhdessä. Halal Guysilla on moraalinen koodi kunnossa. Homma toimii. Liittykää heti tuonne faniryhmään. Se olisi hauskaa, kun ne saisi yhtäkkiä tuollaisen käsittämättömän Facebook-faniboostin Suomesta. Miettisit, mitä tuo oikein tapahtuu. Mulla on pari ystävää, jotka on
käynyt maineikkaan Stanfordin yliopiston siellä Palo Altossa, ja sen jälkeen ne työskenteli pitkään tuolla Applella. Eivät tosin työskentele enää, koska ovat ihan muissa hommissa. Ne oli käymässä tässä taannoin Suomessa. Ja oltiin tuossa sitten vähän liikenteessä kaupungilla, ja pahaksi onneksi sattui olemaan vappu. Stanfordin yliopisto on yliopisto, jossa on ihan järjetön moraalinen koodisto. Siis meidän näkökulmasta katsottuna järjetön. Siellä esimerkiksi kerrotaan opiskelijoille, että miten niiden pitää käyttäytyä ja miten niiden pitää toimia, koska he ovat Stanfordissa eikä jossain siis niin kuin tangomarkkinoilla. Siinä on ero. Siinä on ero. Jos me katsotaan, että mihin nämä Stanfordista valmistuneet tyypit päätyy, niin ne ei päädy tangomarkkinoille. Mulla ei ole nyt myöskään mitään tangomarkkinoita vastaan. Se on varmasti hieno tapahtuma, vaikka onkin poliisien ongelmatapauslistauksissa Suomen vaarallisin festivaali. Festivaaleista muuten vähiten poliisille ilmoituksia tulee Tuska-festivaalilta, jossa soitetaan metallimusiikkia. Huomaatte varmaan asiayhteyden loogisuuden. No, sattui siis olemaan vappu, kun nämä kaverit oli Suomessa, ja sitten saatiin tämä näkymä eteemme. Näitä siis Aallon opiskelijoita noista teidän sponsoroimissa haalareissa kerääntyy noin 10 000 tuohon Helsingin keskustaan. Sitten siellä on valtioneuvoston linna, yliopisto, tuomiokirkko ja tässä esimerkiksi Suomen Pankin seinä. Ne eivät ole noi paikat rakennuksia, vaan ne on symboleita. Osan niistä symboleista suojaamiseksi, itse asiassa kaikkien näiden symboleiden suojaamiseksi, on menetetty ihmishenkiä ja paljon. Ja silloin ei voi olla mahdollista, että Suomen arvostetuimman yliopiston opiskelijat kerääntyy joukolla tuohon Senaatintorin ympärille halventaa näitä symboleita. Siis nämä mun Stanford-kaverit, jotka oli ennen siellä Applella töissä, ne kysyi, että onko nämä jotain siis tämmöisiä vapaalla olevia vankeja, kun niillä on noi haalaritkin. Mä sanoin, että ei, kun nämä on niin kuin tämän, siis suomalaisen opiskelijaporukan kermaa. No ne sanoi, että erittäin hyvä, ettei näistä ainakaan ole meille mitään uhkaa. Eikä tule koskaan olenkaan. Ei koskaan. Koska tämä tarkoittaa sitä, että ei ymmärretä kilpailusta mitään. Mä muuten tsekkasin Aalto-yliopiston arvot. Ja kun mä luin ne yliopiston arvot, yksikään niistä arvoista ei mun nähdäkseni kannustanut tähän toimintaan. Ei siellä ollut missään semmoista, että sikaillaan arvoa. Tämä on yksi semmoinen moraalinen koodi, joka me ollaan siis yhdessä sovittu. Me ollaan hyväksytty se, että näin voi toimia. Tämä on ihan jees, koska Suomessa kuuluu nyt vähän olla tämmöistä baila-baila-meininkiä. Miksi? Ei tämä ole mitään baila-bailaa. Totta kai Stanfordinkin jengi bilettää, mutta siellä on esimerkiksi semmoinen pykälä heidän säännöissään, että jos sä oot kännissä kampusalueen ulkopuolella ja siis niin kuin viinapullo kädessä, kuukausi kaksi opintokieltoa. Mutta Stanford ei olekaan suomalainen huippuyliopisto. Mulla on 3 lasta, 19-vuotias poika ja 7- ja 3-vuotiaat tytöt. Ja juu, kyllä ne on samasta avioliitosta, koska osa teistä ryhtyi heti miettimään sitä, että kappas vaan, kaveri on eronnut, en ole. Ja tämä mun 7-vuotias tyttäreni sai houkuteltua mut tämmöiselle tielle, jossa mä päädyin tähän kauppaan, josta tämä kuva on tuolla screenillä. Tämä on luonnollisesti maailman uskomattomin ja upein nukkekauppa, American Girl Place. Ja nyt kun lähettää tämmöisen viattoman 44-vuotiaan isän ensimmäistä kertaa American Girl Placeen ja joutuu tämän palvelun kohteeksi, sitä tulee itse miettineeksi, että onko tämä nyt itse asiassa palvelua vai onko tämä ryöstö.
Ja mä oon vieläkin miettimässä sitä. Nimittäin kun tämmöinen äijä kävelee sinne sisään ja sitten siinä on ne ihanat myyjät, sitten ne katsoo mua, ne tajuaa heti, että miksi toi äijä on täällä. Ja ne tulee siihen ja kysyy tänne, että kuinka voin auttaa, niin ei kulu kuin puoli tuntia, niin mä poistun sieltä kaupasta 4 semmoisen ison kassin kanssa. Ja mulla ei ole tilaa matkalaukuissa edes niille kamoille, mitkä mä ostin. Siis mun tyttärelläni oli vaan toive siis yhdestä nukesta ja yhdestä asusta sille nukelle. Mutta kun mä tajusin, että mä oon paratiisissa, siis tämmöisessä palvelun paratiisissa, niin en mä voinut, siis se olisi ollut loukkaus olla ostamatta siis sieltä ihan älyttömästi. Kattokaa tätä näiden touhua. Tässä on nukkejen kampaamo. Tämän kuvan mä otin viime lauantaina, kun mä olin taas siellä. Ja tää on vielä, ei, mutta siis ajatelkaa nyt, tää on ihan järkyttävää. Siis tästä on tullut tämmöinen kohde, johon mä meen kerta toisensa jälkeen, ja aina pohdin tätä kysymystä, että onko tämä nyt siis nerokasta palvelua vai onko tämä edelleenkin ryöstö? Onko tämä tämmöinen pitkitetty ryöstö? Mutta mä rakastan tätä. Siis siellä on äidit ja tyttäret, sitten ne tuot on nuken kampaajalle. Niillä on tuossa tuommoiset pikkukampaamotuolit. Tämä on siis sellainen elämys, joka lähentelee jotain siis tämmöistä niin kuin hengellistä kokemusta. Ja se liittyy tähän juttuun, mikä on tässä edellisessä kuvassa. Siis se, että mitä nämä lupaa. Ja tietysti heti kassan yläpuolella. Siis confident, siis kind, siis creative, siis adventurous, siis my American girl.